Hetkinen, nyt meni jotain vikaa. Sampa 90 esittää. Mitä? Noin, nyt on paljon parempi. Uusi päivä ja uusi yritys. Samppasikin me täällä taas, ja nyt te yritetään päittää sen vitun jätti Oktorokin ketalle. Jos nyt ei vaikka menis pelleilyks tää puuha, saatana. Joo joo. Oi. Aha, ei se onnistunutkaan. Tosiaan, niin mulla ei ollut silloin viimeksi keijua. Ja syynä on se, että niin, ne on aika turhauttavia tässä. Niin, kyllä ne tuotako henki, mutta tuo vaan 4 sydäntä, että se on melkein saman tien sitten, kun tulee taas kuoltua. Ai niin. No niin, mä olisin voinut noita käyttää, saatana. No, se meni jo. Niin kun se tekee ton taas, vittu! Se tyylillä on taas asia tuossa selin. No niin pitää, saatana laisku. Menkö et mäkee siitä vittulemasta? Ei kun se tekeekin ton... Ei saatana. Hihihi. Tu mitä äänet on pitää? Äläkä tuu tänne muuta. Se tekee sittenkin tolle. Haha! Oi! Se vissiin riippuu etäisyydessä, miten se tekee ton. Tai sit ei. No tämähän on mukava. Mitä se nyt puuhaa? Jaha, tiputtaa paskaa katolta. Ui! Sylkätepäs nyt semmonen kivi sieltä. Ei ku... Mitä vittua? Kävi pakittamaan ja tömätti itse pesiin! Voisitko nyt sylkästä sellaisen kiven, että mä voisin... Aha! No nyt se sekos. Aa, se kuoli. Mitä se onnistui paljon paremmin? Jee! Vesielementti. Hot container. Ei vittuu täältä. Yes. Luojan kiitos, täältä pääsee pois. Tää on niin paska paikka kuin olla ja voi. Brrrr! I almost froze my peak off in there! What? Oh, young one. Child who seeks to aid the princess of Hyrule. My name is Gustav. Gustav Adolf, saatana! I was king of Hyrule countless ages ago. Stand before me. Isn't that exactly what I'm doing right now? Only then not will the path open to you. Was that just a dream? He said he was king of Hyrule. Wait, look at your map, dog.
there's some kind of bark on it. I guess that means it wasn't a dream. Wizard hasn't there once we've infused yourself with that element. To the elemental sanctuary! Hyvä on. Tulee tää meidän taksitipi, tipitaksi saatana. Jee! Yeah. Mitäs täältä löytyy? Hei, täällä on joku rappuset. Wow! Tämä oli kiva yllätys. Mikäs? Vittu, mikä ärsyttävä tapaus. Siellä oli ihan vitusti. No satan. Aha, tikkaat. Kato, piece of artti. Ja taas yks hard container. Siisti. You are in the presence of the true master swordsman of Hyrule, Grimblade. If you train with me, you'll become a true swordsman. So, will you train here? Would you like to train here? No, mikä ette. You will learn the meaning of power with this technique, the sword beam. First, when your hearts are full. Second, swing your mighty sword. That's really all there is to it, young swordsman. Do you understand? En todellakaan. But this is only the beginning. Now comes the real thing. You must feel the technique, not just hear about it. That's why I will now possess your body so as to demonstrate the technique. This is the Green Blade switcheroo technique of training. What's this? Switcheroo! Now, you must try it yourself. With your heart at full, swing your sword and with your all might. Yes, fine book, you know the way. I will not give you this dagger scroll. If you ever forget this technique, you can reveal it in this scroll. Siisti. Tää voi kutistautua, mut onks siitä jotain iloa loppunut? On, tuolla on jotain. Jääväs tsekkaas. Tää oli joku tämmönen. What's that? You had to fuse keystones with me, sure! Okei. Ei sinnekään muuta erikasta ollut. No ei se mitään. Noin niin, mun pitää hiipiä tää. Se oli lähellä. No kyllä väli niin sellaista paskaa nää hiipimiset, ettei mitään raja. Vittu, se oli lähellä. Täälläkin on jotkut tikkaat. Hehehe.
näin aukastaamme ovi. Ai, tätä kautta tänne pitikin mennä. Jaa. Mä muistin vähän väärin näköjään. Jep. Noin. Di. Ja oikein tsekkaa mitä. Ei noin, vittu. Täällä on jotain kans. Keijumesta. No, otetaas tohon pullo yks. Vaikka en kyllä pidä hirveesti käyttää ne keiju, kun ne ei, jos kuolee, niin ei ne kyllä täytä paljon paskaakaan vittu. Täyttää vaan sen 4 fucking sydäntä sitten kun kuolee, niin. Kun nää punaiset potionit, niin nää punaiset juomat, miksi näitä nyt sanotaan, no punainen potion mun kielellä, niin ne tota nostaa ihan täysille elämät. Hey you! Non me enter! By the order of the king, none shall pass! Now be gone with you! Okei, mä sain hoidettu mun hommat. Jori. Noni. Tossa oli taas nuit ittui. So what do you think, dog? Pretty dark and spooky, isn't it? Makes you wanna cry, doesn't it? What? You're not scared? Well good, neither am I. So, come on, let's go. Vitu Eslo pääki. No semmonen tunne. Jep. Boom. Mhm. Täällä on kyllä joku tämmönen. Welcome to the Adventurous Spring. Would you tell me of your travels? No ihan samaa vittu, en tiedäkään minkälainen tarina olikaan. The first element you found was the fire element, was it not? Ei. Yes, I see. Now for the next question. Your grandfather's name is Smith, isn't it? Smith. Yes, I see. Now for the next question. Millari of Mount Grenoble has 7 apprentices, does he not? Olikaa. Yes, I see. Now for the next question. The Blubber Nut gives one the ability to understand the minish, does it not? Kyllä. You have lied to me. As punishment for your life, I will reduce the number of arrows to 0. Täh! Kiva. Kokeillaan suosta. Joo. Ei ollut tulielementti.
Eikä se oo mikään Smee. No ei sillä sit torun kaveri. Aha! Mitäs vi? Otetaan suuri. Jep, mä käytin tota speed-nappia, kun tossa nyt menee taas. Tää vie muuten liikaa aikaa. Joo, ei ollut tuli-elementti. Mikä täällä on siis sen verran? Onks tuo sit väärin? Yes, I see, now for the next one. The robe of the current king of Hyrule Deltas is white, is it not? Kait. No voi vi... Tuossa on vaan tollanen rykelmä typeriä kysymyksiä. Mene sinä... Niin tota... Mä tajan offscreenata ton. Niin sitten kerron vaan, mikä siellä oli palkintona. No niin. I see. Thank you for telling me about your quest. You remember it all so well. Such a faithful memory should be rewarded with some of my power. Mä arvasin jotenkin, kun niin se nollas vaan mun nuolet, niin... niin sitten niin saa palkinnoksi enemmän, isomman nuolisetin, saatana. Kato tipi, punainen tipi. ja heikko kuin mikä. Mitäs täältä löytyy? No, täältä pääsee vaan pois. Hei! Tu mikä kummitus. Me nuoleskelee jotain muuta, sanoo. Saatana homo. Tää on vissi joku homojen hautasma. Ylös. Okei. Okay. Vasemmalla. Hei! Homo! Vittu. Sama kuin äsken. Aiemmin. Vasemmalle. Okei. Okay. Sama kuin alussa. Eli ylös. Vittu näitä homoja! Kummelevat kummitukset oikealla. Okei. Voi paska. No. Aha, no ei se näkee mitään. Voi vittu sit soot. No kummitukset on kyllä niin rasittavia pellejä, ettei mitään raja. Niin mä oon menossa oikein. Miten vittu mä en mukaan osunut tuohon? My name is Dompey! I'm the grave digger here! What's that? You were caught here by the ghost of a king? That be the ancient king of Hyrule who rests here. I've seen him myself. Well, if the king has called you, I can't see any reason not to let you in. Here, take this graveyard key. Kiitos. Hm? No vitun tipi taas. Hei! What's Vita Quo? He up and flew off with the graveyard key. Charge after him, get that. Tu mikä tipi, saatana tänne sieltä sen avaimen kanssa, niin vittu. Aha. So you managed to get the key back. Keep a tighter grip on it this time. At least now you can get to the graveyard. I'll open the gate for you. Be careful in there. You want a few skin stones, huh, Monet?
Hey, I just hit on a great idea. This will add a little more risk. I'm so excited. I can't wait to get started. Miksi ikään saman tien tekemään, kun... Niin kun sen sijaan se vaan istuu ja pölvättää. Täh, muistatko mennyt ihan väärin? Näissä muissa ei vissiin tainnut olla mitään. No. Tossa oli jotain. Joku tarvi... Niin on mulla nämä. Täh. Miten ymmärrä? Pikku sittis on ties siittiä, saatana siinä taas. Hetkone. Vaikka tälle. It may be a royal crypt, but graves are creepy no matter whose they are. Where are we supposed to go meet this King Gustav anyway? I'm not sure I even want to anymore. Can we just go somewhere else less creepy? Ui perkele! Oho, mitäs vittu? Oh, se raiskaa mua! Hyi! Stop humping me! Sit tuli vaan joku saatanan luuranko. Aha. Muistin oikein, että noilla kannattaa noilla saatana raiskaavat muumiot tuikata tulleen. Hoplaa, oi perkele! Arvasin. No arvasin! Perkele! Mitäs täältä löytyy? Tämmönen ärsyttävä sessio näköjään. No ei tuo nyt niin ärsyttävä ollutkaan. Ui vittu mikä läjää matoja, käärmeitä! Perkele! Sitten nuo mun omat nuotiotkin tuu hyökkää takas kimppuun, perkele. Oh young one, childhood seek to rescue my descendant Zelda. Welcome, my name is Gustav. Gustav Aalto. I was king of Hyrule countless ages ago. Hetkonen, eikö sä kertonut ton jo? I grant you this skin stone. Seek the source of the flow in Hyrule. Only then will your path open. Save Zelda. All of Hyrule is counting on you.
Fascinating! An ancient king of Hyrule, how strange! And the source of the flow? What do you suppose that could mean? Voidaan lähteä huti hittoa täältä Tipitaksilla. Wii. Mutta se jätetään ensi kertaan. Pätkästään tähän. Samppa kiittää kaikkia seuraajia. Se on moro.